No niin, morjesta kaikille. Palataan tulisten haasteiden pariin. Mä oon hommannut meille Henrin iloks tällaisen Death Nut Challenge versio 2. Miksi se on versio? Mikä on versio 1? Se minkä Jesse suorittaa. Ei vaan. Eikö se ollut tää? Onko on. Hän on suorittanut. Tää on ilmeisesti helppo. Kiitos. Mulla on kaikille oma tällainen. Mä en oo ottanut yhtään mitään selvää tästä haasteesta, mutta mä ymmärtäisin, että tämä Ghost Peppers. Tässä on 5 eri tällaista. Aloitetaan tuolta ykkösestä. Sitten kun ollaan se suoritettu, pureskellaan 15 sekuntia aina per leveli. Ja sitten odotetaan minuutti ennen kuin saa siirtyä seuraavalle levelille. Mutta ei tää mikään paha varmastikaan. Tää on lähinnä tällainen, että Henri haluaa nyt kuulemma todistaa, että pystyy suorittamaan jotain tällaisia tulisia tehtäviä. Miksi tää pitää olla aina todella kylmä? Miksi tää pitää olla aina näin vaikea? Ei siitä, kun taas. Mä aukasen omani. Ensimmäinen täällä lukee, että getting started. Karolaina Ripperit. No voiko syö jo? No voi, en mun puolesta aloittaa. Kaikki pitää ottaa sua. Kerralla. Joo. Ja 15 sekin. 15 sekin pitää puheskella. Täällä on ihan helvetti. Mä en näitä jauhe. Joo, kaikki. Laitetaan yhtä aikaa, niin Jesse pystyy katsoa tuota aikaa. Mun aika alkoi jo aikoja sitten. No jälkeen on mikään. Mites, onko se ensimmäinen osio tulinen? Tää on jonkun verran tulisempi kuin joku perus chilipähkinä, eikö? Mitäs siellä ekassa olikaan? Karolana Ripper. Chocolate pudlo, on tää nyt aika paljon tulisempi kuin mikä perus chilipähkinä. Eikä ole. No onhan. Chocolate pudla peppers. Kahdella ripperi on ehkä 100 kertaa tulisempaa kuin jalapeno, ettei se nyt kamaa tulisi. Mut siis tämä on nyt niinku mieto. Seuraava on sitten mieto plus. Hyvä Henri! Seuraavat on vielä lämmittelyä. Tämä on ensimmäinen lukee, että missä Henri onnistuu. Vom up! Tuttinen, nyt voitte ruveta. Ei kun seuraava tossa. Toinen osio. Henri, sä onnistut. Siis saako aloittaa seuraava? No ei tässä sitten ole. On tää nyt aika tulinen. Vittu tää huijaa. Ei aina sua huijata. Tarvii sen kautta, niin tarvii. Mulla on 15 sekkaa. Tää itse asiassa, mun mielestä tää tuntuu miedommalta tää kakkosen olisi. Niin, siis tähän menee vaan miedommaksi. Aloitinko mä väärästään? Mun tuo ensimmäinen on varmaan semmoinen sokki sun. En kasvu, niin. En saanut sitä toista vielä näissä suuhun. Tää on joku Carolina Reaper Ghost Peppers. Oot sä laittanut Henkka sitten? En ole laittanut. No painaa nyt, eli päästä eteenpäin. Tähän menee tän ensimmäisenä menee. Tää on tähän asti vielä ihan niinku mukava ollut suorittaa. Hei, eikö ole? Ei oo yhtään mukaan. Mulle ei tää tulinen, ei oo. Hyvä Henkka. Ite sä haluisit, että nää ostetaan. Enhän ala valehtele katsojille. Seuraavassa lukee, että it's getting real. Se on. Yes. Hyvä. Ja siitä lähtee jo minuutti. Niin, tästä lähti vasta meidän minuutti, niin... Ketä on meille minuutti? Mä en taho syö enempää. Kyllä sä haluat. Se ei mene hirveesti tosta tuli. Kun ei tää nyt vielä oo mikään paha. Mikä toi tuntuu? Mikä se on äänen? Mikä? Tommoinen tukku. Tietä sydän. Hyvä Henkka. Hienosti menee. Oikeesti menee hyvin. Seuraava on sitten niinku... Onks kohti jo mennyt Minna? Joo, kun te ootte ottanut niin pitkään, niin Henkka kolmannen syöt. Ja.
Kyllä menee. Tästä siirrytään seuraavaan. Nähän pienen enää pähkinä. Jos et onnistu, se ei enää ikinä oteta haasteeksi. Ei mihinkään. Joko? Joo. Joo. Henkka vie se kolmas. Tää on pahan makuinen. Tää on Carolina Reaper. Multava maito. Seven, ei, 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 ei. Seven pot brain strain pepper. Se on se kolmas vielä. Kolmannen. Ei oo paha. Onhan! Ei oo paha. Joo. Tää on vähän mieloa. Niin mä muuttuu mieloon. Tää muuttuu mieloon. Tää on jännä, nää muuttuu mieloon myös koko ajan. Tää on mielenkiintoinen. Ei oo paha. En mä pysty. Kyllä sä pystyt ton tekemään. Pystyt. Hei! Setämiehet. Hei, kyllä sä pystyt tuohon. Tuon suoritat vielä, niin oot päässyt puoleen väliin. Se riittää. En mä oon päässyt jo puoleen. Ethän ole. Toi pitää suorittaa. Ei. Kyllä sä pystyt siihen. Pystyt. En. Pystyt. Katsojatkin taputtaa. Ei mun ole maito. No, me jatketaan vain. Älä lähde mihinkään. En mä lähde mihinkään, mutta on maito. Me varmaan voidaan ottaa. Joo, seuraava. Nelostason Pain Sets In. Kaksi kertaa Carolina Reaper. Seven Pot. Tapla Peppers. Ei näe mieromasta. Muuttuu koko ajan mieromasta. No nyt te voitte lopettaa valehtelua. Heat level. Hot. Tää oli ihan kiva. Tää on ihan hölmää. Tää oli ihan kiva. Tää on kiva, kiva tää. Paljon kivempi kuin tupeuterrori. Ne ketkä ei oo tupeuterroria vielä kattonut, niin tää on vähän kattomassa. Tää ei oo enää niinku... Yks niin. Istu vain. Mä väitän, että tälle mitään tekemistä noilla vitun skopilleilla minkään kanssa. Ne on kaikki ihan yhtä tulisia. No syö sitten ne loppuun. Ihan hirveet alusta. Vittu kieleä polttaa haakaa. Tää on ollut tähän asti ihan mukava tehdä. Mä oon jotenkin ihan allerginen hyvä. Varmaan näille. Siinä on. Sitten voi viimeiseen. On tää osa perseestä. Vittu mä ne on jo niin vähän ehkä tulisia. Nyt mä ainakin koko ajan ollut miedon. Antti sun tippu pöydälle. No, no joo. Tässä on 5 minuuttia vähän. Joo. 5 minuuttia. Haluut sä lisää pähkineet, et liian pitkä on? Ne mulla ei tässä. Tossa. Joo. Henri, vois kyllä jatkaa. Eikö tuntunut missä? Ei kyllä tuntunut missä. Mitä sulla on kädessä? Tussi. Tuliko vähän hikiä? Ei kun itku. Täytyy kyllä sanoa, että jos joku kysyy, että mitä tällaista haastetta suosittelen, niin tätä nyt vielä uskaltaa jollekin täyspäiselle suositella. Mikä tossa on aika kamali? Tässä on aika kamali, että tää on mun mielestä ihan vitun typerää. Niinku ihan vitun hölmää. Suuta polttaa ihan vitusti. Kieli on ihan tunnoton ja... No jaa. Antti vaan, sä oot ihan kuin jossain... Joo, joo, niin on. Mä yritän vaan miettiä kaikkein mukavaa.
Kyllä nää vikat polttelee. Joo, ihan hyvin. Mihin asti Henkka pääsi? 2. Mikäkin näyttää jo vähän. Enkä pitäisi naamaa. Onks mennyt 5 minuuttia? Ei. No katon. 2 minuuttia vielä. Oliko ihan helppo? On. Miksi sä kysyit, kauan mennyt? Päihin sua mamaa. Mä join sen sunkin maan. Tästä ei tuu maha. Ei tuu. Tuolla käy mitään vettä. Vettä. Ai saatana! Tuo tänne nyt! Puhuminen pahilla. Sä paitsi tätä kautaa vaan sen takia, että ihmiset näkee, että mä tulen taas kaikille pettymyksiin. Tässä se on. Niin ei meidän olisi tarvi ole syy. Niin. Ei ketään kiinnosta se, että te saatte syötyä, vaan se, että mä en saa. Nenä alkaa vuotaa. Korvissa sulle. Mikä biisi? Mikä biisi? Setä miehet. Setä miehet. Onko mennyt jo 5 minuuttia? Ei. Minuutti vielä. Ihan helvetin hitaasti menee. Mä en voi kuvita, miten hitaasti menee sulle. Mistä mun pitäisi muuten katsoa se 5 minuuttia? No lähikuva tosta. Miksi? Mä itken. Silmät ihan punaiset. Kuola. Joo. Ei. Onks sun nenän niistä paperi? No. 15. Mistä hasis? Siis... Ihan raju oli. Siis... Semmonen. Siis. Semmonen. Miten se rupes vasta nyt tuntumaan? Noi viimeiset oli sellaisia. No niin. Joo. Katsotaan vähän maitoa, niin sitä nenää. Mitä laittaa nyt maitoa? Hei, sä voit. Ei voi. Mä saan ekana syötyä. Ei. Oi, ai, ai. Älkää ottako mua enää mukaan näin. Mä oon ihan... Ei kyllä otet. No mitä, mikä tänne huijattua uusia ihmisiä? Niin täytyy. Ketä? Mä et voi syöttää jollekin. Joo, otettiin siitä päin. Mitä? Mutta Antti, sähän teit niinku psykoseerumia ja kaikki. Niinku missä vaiheessa on niinku katkenut tää? Onko se kamelin selkä? Se varmaan katkes niihin... siihen tube of terroriin. Siis siitä ei oo palautunut vielä. Siihen se katkes. Samu! Mä vähän pesen käsillä takin päälle, niin mä kerron teille tästä. Ja onks Jesse maistanut sitä? Psykoseerumi. Ei. Sun pitää ehdottomasti maistaa. Se on niin kalli. Missä se on, Mika? Missä se psykoseerumi? Jessen pitää. Onko se pahempi kuin toi? Minus on pahempaa kuin nämä. No on varmasti. Sitten voisi tehdä jäätelöä. Kun sehän on sitä uutetta itsessään. Se on se pahapus. Se on pliisua. Sitten on mihkää. Eikä mistä ei ole. Vähän suussa polttelee.